Kiitos. Ja seuraavaksi Kalle Ham, Jamil Kamanger sekä Jonna Kalliomäki nuorisoasian keskuksesta kysyvät mitään mieltä. Ilman Jonnaa. Ilman Jonnaa, okei. Okay. Ilman Jonnaa siis. Hei vaan kaikille. Jonna voi ihan rauhassa olla siellä yleisön keskellä. Kysytään sitten sulta, jos me ei muisteta jotain. Joo, tosiaan me ollaan Jamilin kanssa vedetty ihmepajaa. Kaikki alkoi viime syksyllä, kun meidät kutsuttiin tai kysyttiin, että haluttaisiko me ottaa tämä paja vedettäväksi tänä vuonna. Tällähän on pitkä historia, onko tämä peräti alusta saakka ollut, joka tapauksessa melkein 10 vuotta, 7-8 vuotta järjestetty. Eli tähän on tietyllä tavalla tullut tiettyjä käytäntöjä näiden vuosien myötä. Meitä pyydettiin suunnitelmaa, ehdotusta tähän, mitä me tehtäisiin tässä ihmepajassa. Ja se oli tosiaan, oliko se syyskuussa, lokakuussa, ja sitten se piti esitellä ja hyväksyttiin sitten marraskuun alussa, eli hyvin varhaisessa vaiheessa, jolloin ei itse asiassa tästä Gatesin varsinaisesta lopullisesta teoksesta, mitä hän tulee täällä Helsingissä ihmepäivillä esittämään, niin ei ollut kauhean tarkkaa tietoa, ehkä tämmöisiä tietoa siitä tietysti, että mitä hän on aikaisemmin tehnyt ja temaattisia tämmöisiä avainsanoja. Tämän ihmepajan ideana on vähän, perusajatus on siinä, että taiteilijat toimii nuorisotalolla, ikään kuin on residenssissä siellä. Ja tämä nuorisotalo on tämä Kanelmäen nuorisotalo, vai onko tämä aluperin ollut niin kuin Värkkäämössä? Siellä missä Värkkäämö on ollut, ei, vaan aina Kanelmäen. Ja Jonna antaa tuolla elevä vinkkejä. No joka tapauksessa me ollaan työskennellyt Kanel-talossa ja Kanelmäen nuorisotalolla. Ja kerran viikossa oltu siellä 2 tuntia kerrallaan. Helmikuussa alussa aloitettiin ja nyt on 2,5 kuukautta takana. Ja ehkä muutama sana tuosta, että miten me sitten lähdettiin tätä suunnittelemaan tai niitä lähtökohtia, että mitä me oikein tehtäisiin. Semmoinen ensimmäinen ja ehkä tämmöinen lähtöajatus oli, että me halutaan tehdä sellainen projekti, joka takana pyörii kuvia ja niin kuin toi Aallon opiskelijat sanoi, että se dokumentointi ja pajan vetäminen ei onnistu samanaikaisesti, niin me jo heti alussa nostettiin kädet pystyyn, että me ei sitten dokumentoida. Jampi sitten. Välillä oli Veikko, oli kuvaamassa yhden kerran ja sitten välillä muutaman kännykkäkuvan ehtii ottaa ja niitä pyörii nyt tuolla taustalla. Mutta takaisin näihin suunnittelun lähtökohtiin olin sanomassa sitä, että me haluttiin tehdä sellainen projekti, mikä nivoutuu mahdollisimman hyvin tähän nuorisotyön tavoitteisiin ja tukee sitä kaikilla mahdollisimman hyvin sitä perustyötä, mitä siellä nuorisotalolla muutenkin tehdään. Toinen sellainen tärkeä lähtöajatus oli se, että se ei olisi tämmöinen UFO-visiitti, eli taiteilija tulee jonnekin paikkaan, tekee jotakin, lähtee pois ja sillä ei ole mitään jatkuvuutta. Ja nämä olivat tämmöistä 2 keskeistä periaatetta, minkä pohjalta me sitten lähdettiin miettimään, että mitä se voisi olla. Ja sitten nämä muutamat avainsanat, mitä tämä Gatesin teos tulee käsittelemään. Ja itse asiassa se syksy meni, suunnittelu tapahtui hyvin pitkälle siten, että me tavattiin mahdollisimman paljon näitä ihmisiä, jotka työskentelee siellä nuorisotalolla ja kysyttiin, että mitä te teette ja mikä teillä on tärkeää tässä teidän työssä ja mikä voisi olla sellainen, joka tuo siihen ehkä jotain lisää, mutta se ei ole kuitenkaan sitten niin semmoista vierasta tai outoa,
jolle ei ole sitten niin varsinaisesti mitään käyttöä sen jälkeen, kun meidän niin kuin, tämä residenssi tai paja loppui. Ja päädyttiin sitten tekemään tämmöistä telttaa, joka sai sitten, tai itse tämä koko projekti sai nimekseen, että mitään mieltä, ja lopussa kysymysmerkki. Ja tämän teltan idea oli, että nuoret ikään kuin tuunaa ja suunnittelee, antaa tälle teltalle niin kuin, tämän visuaalisen niin kuin ulkonäön, ja se keskeisin ajatus on siitä, että se teltta jää sitten tälle nuorisotalolle käyttöön, ja nuoret saa niin kuin lainata sitä omiin tilaisuuksiinsa lainaussysteemillä, että jos haluaa osallistua ruokapäivään, järjestää piknikin tai vaikka vaan viettää synttäreitä jossakin, ja sen saa lainaksi, ja siihen voi itse asiassa kiinnittää vaikka valot ja kaiuttimet, ja tällä nuorisotalolla on myös tämmöinen aurinkovoimalla toimiva polkupyörä, miksauspöytäsetti, että senkin saa siihen sitten mukaan, että periaatteessa sillä voi järjestää minifestareita sitten ympäri kaupunkia. Ja sitten oli hienoa myös, että saatiin 2 henkilöä palkattua nuorta kesätyöhön ja kesäkuun ajaksi. Heidän tehtävänä on itse asiassa miettiä, missä tätä telttaa voisi käyttää ja tuottaa siihen sisältöjä. Ja niiden ensimmäinen tehtävä taisi olla Helsingin päivään miettiä, että mihin ne haluaa sen teltan laittaa ja mitä siellä teltassa sitten tapahtuu. Nämä ihmepajat tuolla nuorisotalolla perustuu nuorten vapaaehtoisuuteen, eli siellä ei ole sellaista, että ilmoittaudutaan tai pitää olla läsnä, vaan nämä nuoret, jotka siellä on yleensä torstaisin ollut noin 70, jossain siinä hujakoilla pyörinyt näitä nuoria, joskus vähemmän, joskus enemmän. Porukka on hyvin diversiteettiä, hyvin eri taustaisista ihmisiä, tai eri taustaisia nuoria, kaikki joka tapauksessa sieltä siltä alueelta. Ja niinpä meitä sitten niin aina jännittää, että kuinka monta nuorta sitten milläkin kerralla sinne ilmaantuu, mutta keskimäärin noin 4-5 on ollut joka kerta, ja ei välttämättä samoja. Tietoisena tästä että ei ole mitään niin takeita, että tuleeko kukaan tekemään yhtään mitään meidän kanssa sinne, niinpä me jaattiin niin tämä teltan tekeminen tämmöiseksi pienemmiksi niin ikään kuin työpajoiksi, että okei, tällä kerralla pystytetään teltta ulos ja spreijataan sitä seiniä spreimaalilla. Se oli niin yksi kerta, sitten seuraavalla kerralla tehtiin taas joku seuraava pätkä eteenpäin ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli se pikkuhiljaa siinä sitten niin kasaantui ikään kuin tämmöisenä kollektiivisena teoksena. Sitten me tehtiin myös interventio tuonne reaktoritapahtumaan, joka oli tämä nuorisokeskuksen talvilomatapahtuma, ja siellä sitten itse asiassa kävikin hyvin paljon nuoria piipahtamassa siinä meidän työpisteessä, ja tässä oli niin ikään kuin ajatuksena, että nuoret aina jollain tavalla, mitä ikinä ne siihen telttaan, joko seiniin tai noihin viireihin, mä en tiedä nyt mikä kuva siellä pyörii taustalla, kun mä en näe tuonne taaksepäin, että ne ikään kuin kertoo jonkun niin kuin mielipiteen, positiivisen tai negatiivisen, mikä nyppii tai mistä on niin kuin iloinen, tai jonkun moton tai sloganin, mikä jollain tavalla kuvaisi heidän niin kuin sen hetkisiä ajatuksia niin kuin joko itsestä, koulusta, Helsingistä, ihan mistä tahansa. Ja mä just tänä aamuna printtasin, ennen kuin tänne tultiin, niin tämän meidän suunnitelma, minkä pohjalta me sitten esitettiin tämä meidän konsepti. Ja kyllä niin kuin huvittavaa lukea näin jälkikäteen, miten näitä sisällöllisiä tavoitteita, että miten ideaalisti sitä ajattelee, että mitä se, niin kuin, mitä se niin kuin pitäisi tai mitä se voisi olla, ja sitten kuinka se arki on sitten hyvin toisenlaista. Että sitten siellä käytännössä taisteltiin tätä hakaristia vastaan ja niin edelleen, että se tulee sieltä niin kuin ekana ja sitten keskustellaan siitä, että miksi tätä ei niin kuin sitten voida nyt tähän niin kuin laittaa ja tämä pitää nyt ylimaalata. Mutta sitten, no,
Mutta esimerkiksi tuolla reaktorissa oli sitten paljon tämmöisiä nuoria, jotka nimenomaan niin kuin, oli niin kuin pidempää siinä ja syventyi paljon enemmän. Ja tällä reaktorissa me tehtiin noita viirejä, jos siellä näette jossain kuvissa on niitä viirejä, niin tota, niihin tulikin sitten hyvinkin hienoja ja mielipiteitä ja ajatuksia ja mielipiteitä tästä maailmasta ja elämästä ja yhteiskunnasta. Ja jollain tavalla ehkä kiteytyy tuossa, siellä välillä näkyy semmoisia tilkkuja, mitä me tehdään. Siitä tulee sen teltan ikään kuin sisäseinät, ne vuorataan. Tämä projekti on vielä kesken, että tässä ruvetaan nyt kursimaan kasaan näitä kaikkia elementtejä tai laittamaan niitä yhteen, niin siellä tämä yksi nuori tota, teki ensin, että tilkun, jossa luki, että elämä on vaikeaa, ja sitten seuraavaksi se teki, että elämä on kaunis, ja musta siihen kiteytyy aika hyvin sitten kuitenkin moni asia tai aika hienosti sanottu. En nyt tiedä, onko meillä nyt enempää kerrottavaa tästä. Kysykää jotain, jos on nyt voi aikaa. Todellakin kysyä. Jäi muutama minuutti aikaa tähän väliin. Kysyä tai kommentoida. Hienoa, että joku käy näitä keskusteluja tästä hakaristin käytöstä näiden nuorten kanssa. Tosi hyvä juttu. Joo, musta tuntuu, että tämä taitaa olla ihmepajojen traditio. Otto Karvosen tarraleikkaustyöpajassa taisi tulla tämä sama kysymys, ja ilmeisesti tämä tulee jatkuvasti tota esiin. Minkä ikäiset lapset osallistuivat tähän tekemiseen? No, nämä on nuoria, nämä on niin kuin yläasteikäisiä. Me ei olla kysytty sitä. Tai alle 8, yläasteikäisiä saattaa olla jopa jotain lukioikäisiäkin. Tai ammattikoulu, en tarkkaan, me ei olla niitä kysytty niin kuin tietoa, että ainoastaan nimi otettu sitten niin kuin talteen. Myös tässä meidän Aallon projektissa jouduttiin keskustelemaan siitä, että voiko tässä oppilaiden teoksessa olla mukana keskitysleiriaihe. Joo, se on kyllä, se on hienoa, että se tulee niin kuin esille ja siitä puhutaan, niin se on minusta erittäin tärkeää. Se on tärkeää. Haluatko meidän teistä joku kommentoida tähän, miten se meni tähän keskitysleiritematiikan käsittelyyn? Salla. No mä mietin, siis se meni ikään kuin, no tässä tulee se esiin just, että teillä oli pidempi aika, mikä on tosi hyvä, että tämä kouluprojekti on aina, se on siis todella todella lyhytkestoinen, mikä on siinä mielessä harmi, että jos jotain ja kun yleensä jotain nousee, kun tehdään asioita eri tavalla, niin sitten tota, niitä asioita ei oikeastaan kerkeä käsitellä sitten loppuun. Joo, toi kans semmoinen asia, mitä me mietittiin, että me ei haluttu myöskään fiksata tätä meidän näitä jokaisen kerran sisältöjä niin tarkkaan, että mitä me tehdään, vaan että me jätettiin se tietoisesti auki, että meillä on mahdollisuus reagoida tilanteisiin, ja sehän on tämmöisen pitkäkestoisen työskentelyn ehdottomia niin kuin plussia. Mutta mä oon tästä erilaisista niin kuin leiri ja hakaristi ja muista, niitä tulee esiin ilmeisesti ympäriinsä eri puolilla, missä ollaan just teini-ikäisten kanssa tekemisissä näistä projekteissa. Et se on ehkä semmoinen asia, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota, että puhutaanko niistä asioista tarpeeksi siis siellä, missä niinku päivittäin ollaan tekemisissä nuorten kanssa, koska nytten maailmassa tapahtuu niin paljon kaikkea tähän liittyvää, että se ilmeisesti niin kuin oikeasti askarruttaa. Joo, taustalla on musta hyvin pitkällä se, että ne ei todellakaan tiedä, mitä ne tarkoittaa ja minkälaisia niin kuin aatehistoriaa ne linkittyy. Toinen on sitten, että kun ne on kiellettyjä, niin ne on samanlaisia niin kuin kirosana, että se on niin kuin tietynlaista rajojen kyseenalaistamista, että voiko mä nyt vetää sen tähän näin. Mutta tuo on hakaristi juttu, se nuoret joku tehtiin siellä, jos me sanoimme, miksi tehnyt, oikeasti he ei tiennyt, mitä tarkoittaa. Hän sanoi, tämä on niin hauskaa, mä tykkään, mutta mä ei mitään pahalla.
mutta me selitämme heille, mitä tarkoittaa. Ja yksi pikku tyttö sanoi, jos naasi on paha, mun isä aina kutsuu mua naasi. Hmm. Mä sanoin, se ei tarkoita, että sä oot naasi, se on ihan eri juttu. Semmos. Niin joo, sitä myös niin kuin viljellään, käyttökielessä siis puhutaan, että natsikortti tai on niin kuin, itse asiassa tätä sanoo, että hänen isänsä sanoo, että nyt mä oon natsi. Eli se tarkoittaa sitä, että kieltänyt sitä tytöltä jotakin että, ja sitten nämä menee suloisesti kyllä sekaisin sitten nämä eri käyttötarkoitukset tai asiayhteydet, missä niin kuin näitä sanoja käytetään. Täällä on kuvataideopettajia koulussa toimivia jonkun verran paikalla, ja mä uskon, että nämä probleemit on tuttuja teille kaikille. Oliko siellä joku, joka ihan lyhyesti haluaisi vielä kommentoida, ennen kuin siirrytään seuraavaan? Joo, ei kiinnostaisi vaan tietää, että onko näissä keskusteluissa silleen tuosta hakaristista niin käyty läpi sen, niin kuin historiaa muuten, että ei se ole suinkaan natsien keksimä symboli, että niin kuin sitä historiaa siinä. Niin, no vähän tilannekohtaisesti, että miten on aikaa, sehän löytyy jo ihan karjalaisesta käsityötaiteesta ja ornamenteista ja myös kaukoidästä. Mutta ainakin meillä se kyllä hyvin vahvasti linkitty siihen, että siinä tuli sitten muitakin saksankielisiä sanoja, että kyllä niillä niin kuin viitattiin näillä hakaristeilla hyvin selkeästi tähän toisen maailmansodan ja Hitlerin kolmanteen valtakuntaan. No tämä varmaan kertoo siitä, että silloin kun toimitaan tämmöisin tavallaan niin kuin nykytaidekontekstissa, niin ei rajata pois etukäteen mitään, mitä sinne keskusteluun voi nousta ja sitten on toivottavaa, että on valmiuksia sitten niin kuin käsitellä ja aikaa ja näin purkaa niitä. Joo, voin vielä tuohon edelleen. Me oltiin Tukholmassa, tehtiin tuossa pari vuotta sitten semmoista yhtä teosta, johon nimenomaan tuli täältä buddhalaisesta traditiosta oleva hakaristi, ja joka on niin kuin se peilikuva, joka ei ole siis se sama, mutta sielläkin sitten nämä taidemuseon ihmiset sitten sanoivat, että tätä ei voi laittaa, että siellä oli kyllä niin kuin tiukka linja, että vaikka kuinka olisi keskustelu siitä sitten, siis niin kuin aikuisten ja taidetta ja taiteen traditiota tuntevien ihmisten kanssa. Lopuksi haluan vielä sanoa ihan super kiitokset Värkkäämän väelle, on ollut aivan mahtavaa tehdä teidän kanssa samoin Jonalle, ilman teidän apua tästä ei olisi tullut mitään, tai me tehtäisiin sitä vielä joulukuussakin, kun ommeltaisiin sitä teltta kasaan. Mahtavaa, tähän on hyvä päättää. Kiitos, Kalle ja Jamille.